Moikka! Tässä jaksossa mä kerron, miten mobiiliappis voi tehdä susta hengenpelastajan. Moikka! Vähän aikaa sitten mun postilaatikkoon ilmestyi tämmönen paketti. Ja kyseessä on Toxenin Crash Helmet-sensori. Ja kuten tätä kanavaa aktiivisesti katsovat saattaa tietää, niin mulla on tapana aina välillä kaatuilla mun pyörän kanssa. Joten kyllähän mua kiinnosti, että mitäs tämmöisellä tekee. Paketista löytyy tämmönen pieni musta kiekko, joka kiinnitetään sun kypärään. Sen lisäksi sun pitää asentaa kännykkään Toxenin applikaatio. Ja sitten sä lähet ajelulle. Ja kun käy niin, että sä kolautat itses johonkin, niin sun kännykkä kysyy sulta, että ootko sä kunnossa? Jos sä satut olee kunnossa, niin sä kuittaat, että joo, mä oon ihan kunnossa, ei tässä hätää. Jos kuitenkin käy niin, että sä oot tajuttomana, niin toi applikaatio hälyttää ensinnäkin sun itse asettamat kontaktit, mut tämmösiä juttuja on ollut aikaisemminkin, ja rehellisesti sanottuna se, että joku hälyttää mun vaimon silloin, kun mä kolhin päätäni jossain 10 kilometrien päässä metikössä, niin on rajallisen hyödyllistä. Se, mikä tässä on uutta tässä Toxenissa, on se, että se sen lisäksi hälyttää kaikki sun lähistöllä olevat muut Toxen käyttäjät. Toisin sanoen riittää, että sulla on tollanen appis kännykässäs, niin jos joku kaatuu ja päätyy tajuttomaksi sun läheisyydessä, niin sä saat viestin, että hei, täällä olisi joku, joka tarvitsee apua. Se applikaatio tarjoaa sulle mahdollisuuden soittaa sille tyypille tai tarjoaa sulle GPS-paikannuksen eli opastaa sut perille. Mulla ei ole mitään varsinaisia kytköksiä tähän Toxeni-firmaan tai sen maahantuojaan, mutta mun mielestä toi vaikuttaa melkoisen mainiolta idealta. Ja se, miksi mä mainostan sitä mun kanavalla, johtuu siitä, että tostahan ei ole mitään hyötyä tosta sensorista, ellei me saada tuota applikaatiota tosi moneen harrastajan kännykkään. Siinä kohtaa, kun sä oot bikeparkissa ja kolhit pääs siellä pikku sivureitillä, niin se, että joka toisella bikeparkkuskilla olisi kyseinen appis asennettuna, niin muuttaisi radikaalisti sitä, että löydetäänkö sut sieltä ja kuinka nopeasti sä saat apua. Muutamia kitistäviä mulla on itselläni tästä suoraan. On harmillista, että ne valkkas micro-USBin latausliittimeksi eikä USB-C:tä, joka nykyään alkaa olemaan kaikissa uusissa laitteissa. Mutta se ei nyt ole mikään dealbreakeri. Sen lisäksi olisi kiva, että ne olisi kehittänyt tähän jonkun muun kuin kaksipuolisen teipin kiinnitystavaksi, koska tämä olisi kiva saada kierrettyä irti ja vaihdettua toiseen kypärään. Mä ainakin itse ajan kolmella eri kypärällä vakituisesti. Olisi kiva vaihtaa kypärästä toiseen tämä sensori sen sijaan, että joutuisi ostaa 3 sensoria. Ja sen lisäksi, jotta tämä juttu toimii, niin tuolla applikaatiolla täytyy olla oikeus paikantaa sun kännykkää koko ajan. Ja mä tiedän, että useimmille tämä ei ole mikään ongelma. Googlet ja muut paikantaa sua joka tapauksessa koko ajan. Mutta osa ei tykkää ajatuksesta ollenkaan, joten se voi olla niille dealbreakeri. Tärkeä juttu tässä olisi nyt kuitenkin se, että haluatko sä itse ostaa tämmöstä sensoria tai ei, niin sä voit käydä heti nyt hakemassa ton Toxeni-appiksen sun kännykkään, jolloin sä voit olla yksi niistä, joka päätyy pelastamaan jonkun toisen hengen. Eli jos sä oot valmis ottamaan vastaan hätäviestejä siinä kohtaa, kun jollain on tosi oikeasti iso ongelma maastossa, niin nappaa itsellesi toi appis. Ja niille, jotka on kiinnostuneet saamaan itsellensä tämmöisen sensorin, niin niitä saa sekä tämän Toxen startupin verkkosivuilta, että ensi viikosta alkaen, kiitos suomalaisen maahantuojan, niin lukuisista suomalaisista maastopyöräilykaupoista. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Jos tämä olisi just kiinnostavaa, pistä peukku ja muuten nähdään ensi kerralla.